miltä näyttää kausi 2017? Latviassa nyt ajat ainakin, mutta nyt on sitten Suomessakin mahdollisuus. Onko suunnitelmia tehty? No ei oikeastaan. Tämä tuli aika nopeasti, että Latvian mestaruussarja on se tämänhetkinen suunnitelma. Ja nyt tietenkin ruvetaan suunnittelemaan näitä SM-kilpailuita siihen kanssa. Niin, seuraava SM-osakilpailu on täällä Suomessa Mikkelissä. Sinne olisi kuitenkin ehkä tarkoitus tähdätä. Joo, kyllä se olisi ihan hyvä tavoite sinne päästä ja se on niin kuin ihan hyvin mahdollista. AKK myöntämällä erivapaudella Kallelle tarjoutui mahdollisuus mitata vauhtiaan SM-sarjassa kotimaan kärkeä vastaan. Latvian mestaruussarjassahan taidot oli jo todistettu. Toki tietysti asiaan liittyy pieniä erikoisjärjestelyjä. Eli kartturi Risto Pietiläinen ajaa yleisessä liikenteessä olevat siirtymät ja nuotittaminen on myöskin oma lukunsa. Se tapahtui silleen, että meillä on semmoinen oikeata ajettava semmoinen auto ja Harri ajo. Kalle istui tässä ja niin kuin kertoi mulle nuotia. Mä istuin takapenkillä ja kirjoitin sen ylös. Ja toisen kerran sitten mä luin sen ja Kalle kuvitteli ajavansa tässä. Ne ei se tietenkään sama ole, niin kuin, kun itse saisi määrätä sitä vauhtia ja kääntää rattia. Että. Mutta ihan hyvä, ainakin eilen näytti siltä, että tuli ihan hyvä nuotti. Perjantai-iltana suunnattiin huoltoparkista kohti ensimmäistä raviratapyöritystä. Ja saman tien oli selvää, kuka on katsojien suosikki. Viime vuonna ykköspätkällä oli 2000 katsojaa, nyt 4000. Kaikki odottivat jännityksellä, kun kilpailu numerolla 19 ajanut Kalle tuli ajovuoroon. Edellä olivat ajan kellottaneet jo SM-sarjan kärkinimet Teemu Asunmaa, Juha Salo ja Jarkko Nikara. Jyväskyläläinen tuuppasi Toni Kardemaisterin tiimin Skodan sellaiseen kyytiin, että pelin henki selvisi saman tien. Pätkällä pituutta 1,5 kilometriä ja 2,3 sekunnin pohjan, siis yli sekunti per kilometri. Erivapaus tuo sen verran rajoituksia, että Kalle ei aja Suomen mestaruuspisteistä, mutta sillä tuskin on merkitystä. Tulevaisuuden suunnitelmat ovat varmastikin hyvinkin selvät ja nyt kerätään vain mahdollisimman paljon kilometrejä. Perjantain toisella pätkällä oli pituutta 13,6 kilometriä ja tahti jatkui sielläkin murskaavana. Kello pysähtyi 9,9 sekunnin pohja-aikaan ja Kalle siirtyi odottelemaan perjantain vauhdikasta päivää reippaassa johtoasemassa. Kun Risto Pietiläinen kurvasi Skodan lähtöalueelle, alkoi käsittämätön kuhina Kalle Rovanperän ympärillä. Edellisen kerran samanlainen hypetys on ollut SM-rallissa vuonna 2009, kun Kimi Räikkönen ajoi muutaman kisan Fiatilla. Yksi niistä oli muuten juuri Mikkeli. No hyvä, tässä tuntuu, että on siinä vähän erilainen jännitys tietenkin eka kertaa ja täällä, kun tietää, että on haastavat olosuhteet ja kovia jätkiä vastassa. Avauspätkällä Rovanperä oli kuitenkin vaikeuksissa ja hävisi yli 0,5 minuuttia pohjille. Näin saatiin sitten huikeat eväät loppupäivään. Tämän päivän ekalla niin rengasrikko jossain puolenvälin jälkeen hävitti aika paljon aikaa. Siinä oli nypyn jälkeen siinä linjalla sellainen kivi. Siinä vissi aika moni muukin rikkonut renkaansa, että siihen se sitten osui. Seuraavalla pätkällä Kalle oli kuitenkin taas elementissään. Ja pitkällä, yli 27-kilometrisellä, nuori herra paineli 15 sekunnin pohjat ja nousi takaisin kakkoseksi. Vain 3 sekunnin päähän kärkipaikasta. Oli 2 jarrua oikea laita vasenta P, 3, oikea K. Ei se ole paljon enää se 3 sekkaa. Et samalla lailla kun jatkaa vaan, niin eikä sitä hyvää tule. Mitä sä oot muuten tykännyt ajella Suomessa? Paljon on tykännyt. On kyllä tosi nautinto päästä noita teitä ajaamaan. Että on kyllä hieno vetää. Kalle Rovanperä pamautti 5:lle 3 sekunnin pohjat ja nousi jaetulle kärkipaikalle. Sitten 2 seuraavaa olikin jo vähän tiukempaa. 6:lla ja 7:lla Kalle joutui tyytymään kakkostiloihin. Ja niin loppulenkille jäi herkullinen asetelma. Takaa ajettavaa 2:lle viimeiselle pätkälle 1,7 sekuntia. Oli huomio vähän oikea jarru 6, oikein nopea risteys. 4. Oikea täys. Jatkaa nyppy täys 120. No joo, kyllä sitä saa ajaa ihan loppuun asti kilpa. Siinä ei paljon eroa. Mitäs meinasit tehdä tuossa 2:lla viimeisellä pätkällä?
ajaa vaan samalla lailla. Nyt noin kaksi vikaa meni ihan riehumiseksi, että aika ei ollut kyllä hyvä, mutta toivotaan, että se menee nuo kaksi vikaa vähän paremmin. Totta kai se jännittää ja toivoo, että se tullaan pätkät ehjänä läpi ja varmaan ihan normaali toimenpide, että jännittää tässä kohtaa. Mikä tälle teidän koko projektille, niin mikä merkitys sillä oli, että Kalle saa nyt ajaa Suomessa? No on sillä iso merkitys, että pääsee ajaa erilaisia teitä ja täällä on haastavat tiet ja kovaa SM-kärkiä ja niin poispäin, että pääsee ajaa sitten muitakin vastaan ja eri maisemissa sehän se tärkeintä on ja erilaisia kilpailuja on mahdollisimman paljon. Kalle Rovanperältä toki odotettiin kovaa panosta, mutta vauhti oli ehkäpä vieläkin rajumpaa kuin monetkaan uskoivat. Tämä upea reilun 10 sekunnin voitto vain vahvistaa sitä tosiasiaa, että hyvät naiset ja herrat, Suomessa on nyt todellinen ralliautoilun tuleva supertähti, jonka perässä varmasti jo tällä hetkellä ovat kaikki maailman tallipäälliköt. Saattaa hyvinkin olla, että meillä ei koskaan aiemmin ole ollut näin suvereenia lahjakkuutta. Isä Harri voitti ensimmäisen ja ainoan MM-osakilpailunsa 35-vuotiaana. Veikkaisinpa, että siinä iässä Kalle on jo moninkertainen maailmanmestari. No oli aika vaikea, että rengas rikkoi ja kaikki oli siinä. Ja sitten vähän yhdessä vaiheessa ei ollut omaa joka ihan parasta, mutta kyllä se sitten taas loppua kohti parannut. Oliko sulle yllätys, että pystyit haastamaan noinkin suvereenisti SM-sarjan kärjen? No kyllä se vähän tuli. Että kyllä mä tiedettiin, että ihan kovaa ajetaan, mutta kyllä se vähän yllätti vielä.